Ja sitten vastaavasti Hollolassa on käytössä niin kuin yläkoulussa vähän samantyyppistä työkalua, voi ajatella tälleen portaittain. Eli oppilas itse voi pohtia nyt, jos ajatellaan, että on vaikka nyt se vuorovaikutustaidot otettu kyseisinä lukuvuonna yhtenä teemana tai laaja-alaisen osaamisalueena, jota painotetaan. Ja sitten ajatellaan sieltä, että lähdetään palastelemaan vaikka nyt tällaista, että miten haluaa esitellä omaa jotain tuotostaan liittyen johonkin oppiaineeseen, niin se, että miten siitä tavallaan voi portaittain sit edetä, että ensin lähtee siitä, että voi vaikka kertoa siitä omasta tuotoksesta sille parilleen siinä lähellä, ja sitten ehkä jollekin pienryhmälle, ja sitten kun senkin jo hallitsee, niin sitten sille koko opetusryhmälle, koko luokalle, ja sitten vielä siitä sitten ehkä eteenpäin jollekin vieralle ryhmälle tai koko sille vuosiluokalle ja niin edelleen. Eli ehkä nämä laajalaiset osaamisen taidotkin, niin ne lähtee kyllä niistä ihan tämmöisistä simppeleistä kokonaisuuksista, mutta sitten että ne pitää niin kuin avata sille oppilaalle myöskin, että ne oppilaat ymmärtää, että mitä nämä tarkoittaa ja tavallaan suhteessa niihin heidän omiin tavoitteisiin. Ja voitte käydä tässä nyt huonosti näkyy, kun on pienellä tekstillä, mutta Lahdessa on myös kehitetty tämmöisiä niin kuin tavallaan käytännön tason vinkkejä sille, että miten laaja-alaiset osaamisen tavoitteet on vuosiluokkaistettu ja ikään kuin kirjattu siihen niin kuin oppilaan näkökulmasta. Ja se, että jos katsotaan vaikka tätä L1, ajattelua ja oppimaan oppimista täällä ihan vasemmassa reunassa, tämäkin on yläkoulun puolelle, niin esimerkiksi se, että oppilas osaa itse pohtia, että osaakohan esimerkiksi, niin kuin tässä lukee, että tunnistan omat tunteet ja opin selviytymään niiden kanssa, esimerkkinä siitä, että mitä se vaikuttaa vaikka siihen omaan oppimiseen, oppimistilanteeseen, että kiukkusena tai vihasena on sitten ehkä vähän vaikeampi oppia jotain asioita, tai tästä toisena esimerkkinä, että päättelee ja pohtii, esittää omia ideoita ja ajatuksia, eli tässä on vähän niin kuin sama ajatus kuin siinä niissä portaissakin, että tavallaan oppilaan kielelle sitten muutettu näitä opetussuunnitelman näitä laaja-alaisen osaamisen tavoitteita. No sitten mä esittelen tässä tämmöisen materiaalin, jonka ollaan suunniteltu ja toteutettu Päijät-Hämeen tämän tutoropettajaverkoston kehittäjäryhmän kanssa. Eli jokaisesta kunnasta on yksi edustaja ollut. Ja me ollaan siellä tehty tämmöinen materiaali kuin 7 taitavaa sisarusta, se näkyykin tuolla taulullakin, mutta tämä on todella tehty niin kuin kouluille ja opettajille edistämään sitä, että ne näkyy siellä kouluilla ne taidot ja tavallaan, niin kuin, että ne varmasti sitten huomioidaan ja toteutetaan siellä opetuksessa ja kaikessa toiminnassa. Ja tämä on niin sanottu pääjuliste, eli täällä on nämä kaikki laaja-alaisen osaamisen taidoista tehty jokaisesta oma hahmo. Ja heillä on sitten vähän nämä nimetkin sitten vähän sen mukaisia. Eli Aatos on L1 ja sitten siellä on Maijon kulttuuri-ihmisenä siellä ja sitten siellä on Toimi on arjen taitoina siellä ja Taru monilukutaitoa ja Pilvi on TVT-taidoista ja yrittäjyyttä Tarmo ja sitten kestävää kehitystä ja osallistumista on Kuutti tuolla alareunassa. Ja näitä me ollaan täällä Päijät-Hämeessä kouluille jaettu ja tavallaan, että ne tulisi oppilaille sitten tutuiksi. Sitten siihen materiaaliin kuuluu tällainen niin sanottu kakkujuliste. Eli täällä on nyt sitten tavallaan ihan tämä opetushallituksen kakku, missä sitten on vielä kuva tästä hahmosta. Ja sitten tähän materiaaliin kuuluu vielä tämmöinen minävihko vähän niin kuin, tai tällainen työvihko itse asiassa, mitä voi sitten opettajat käyttää haluamallaan tavalla. Eli täällä on, tätä voi sähköisesti tai paperiversiona käyttää ja tänne voi vaikka päiväkirjamaisesti sitten kerätä vaikka ekaluokkalainenkin, että miten mun L1 Aatoksen taidot nyt sitten olisi vaikka, miten on keskittynyt tai harjoitellut omia oppimaan oppimisen taitoja, niin tähän voi sitten kirjata. Tai jotenkin itsearvioinnin tai vertaispalautteen muodossa. Ja sitten nämä, mitkä on tosi suuren suosion saanut, nämä meidän vinkkikortit. Eli jokaisesta taidosta on tehty opettajalle tämmöinen vinkkikortti. Eli nämä voisi laminoida ja pitää vaikka aina vuorollaan siellä oppimistilan seinällä. Ja täällä on takana sitten lista asioista, mitä tähän L1 nyt kuuluu. Ja nämä on just tämän äsken esittelemän
Kirsti Longan arviointityökalun pohjalta tehty tämä kortin tämä takaosa. Ja täällä on siis teemoittainen, eli tähän älykköseen tulee vaikka teema 1 on tutkiva oppiminen, siellä on 3 taitoa. Sitten on teema 2, minä oppijana, sielläkin on 3 taitoa, ja sitten on vielä oppiva yhteisö, ja siellä on 2 taitoa. Ja tämä on tavallaan semmoinen niin kuin nopea apuväline opettajalle, että hän voi niin kuin tästä nopeasti katsoa, että onko mä nyt näitä kaikkia asioita edistänyt tässä omassa opetuksessani ja muistanut nämä huomioida. Ja nämä on ollut kyllä semmoiset tykätyt.